olen hankkinut kotimaisen, laadukkaan ja edullisen heijastimen. Heijastin pussi sisältää mallista riippuen eri kiinnitysvaihtoehtoja, muun muassa palloketju, papukaijalukko, metalliklipsi, henkseliklipsi, rengas tai tyylikäs koru. Nyt näytän, miten palloketju kiinnitetään helposti heijastimeen. Pujotan palloketjun heijastimen reiästä läpi. Lukitsen palloketjun lukkoon ja näin se on kiinnitetty. Se on helppo kiinnittää laukkuun tai takkiin. Lisäämällä kiinnitykseen jonkun vaihtoehdoista se on helppo irrottaa ja kiinnittää takista tai laukusta. Rengas pujotetaan heijastimeen aivan kuten avainrenkaaseen ja näin se toimii avaimenverätyyliin. Se kotimainen.